Tämä video on tarkoitettu ennen kaikkea lukiolaisille, jotka käy HI2-kurssia. Mutta toivottavasti tällä on jotakin muutakin yleisöä. On nimittäin niin, että aika usein juuri tämä HI2-kurssi, eli kansainvälinen politiikka, on sellainen, josta jää 2/3 kirjan lopusta käymättä läpi. Ja siellähän on tavallaan juuri se mielenkiintoinen tähän aikaan liittyvä. Mä oon otsikoinut tämän nyt tällä tavalla, että maailmanpolitiikka kylmän sodan jälkeen, eli käytännössä tiivistän tähän, mitä tapahtui 90-luvun Neuvostoliiton romahtamisen kylmän sodan päättymisen jälkeen ja tuun sinne oikeastaan tähän päiviin asti. Tämä on tämmöinen yleiskatsaus, eli osia on tosiaankin 2. Tässä mä käyn läpi tätä tämmöistä yleiskehitystä ja sitten seuraavalla videolla, eli osa 2, käydään läpi vähän eri maiden kehitystä tänä 90-luvun taitteen jälkeisen aikana. Joo, tämä on semmoinen kaavio, joka teidän on hyvä ymmärtää ja ennen kaikkea tietysti se asia, mikä tässä on taustalla ja mistä tämä oheinen diagrammi, pylväsdiagrammi meille kertoo. Eli tässähän on aika karulla tavalla käy ilmi tämä, että miten paljon onkaan ihmisiä kuollut toisen maailmansodan aikana ja miten vielä kylmän sodan aikana oikeastaan juuri valtioiden välisissä sodissa on kuollut porukkaa. Tuohon ajoittuu tietysti esimerkiksi juuri Vietnamin sodan tapahtumat. Mutta niin kuin huomaatte, niin kuitenkin kun katsotaan tätä pitkän aikavälin trendiä, niin koko ajan tämmöiset ikään kuin siviilien kuolemat, ja voisi sanoa, että ylipäätään tämmöiset kansainväliset uhreja sitten maksavat konfliktit on vähenemään päin. Ja tämä on tämmöinen hyvä asia meidän pitää mielessä, kun tuntuu, että kun seuraa vaikka tiedotusvälineitä, niin aika usein tulee kehityksestä ja ympärillä olevista asioista vähän negatiivisempi kuva. No, kun tähän kysymykseen, että minkä takia kuolee vähemmän porukkaa, etsitään vastausta, niin tietenkin kyse on hyvin pitkälti siitä, että kylmän sodan aikana ja oikeastaan sen jälkeisen ajan aikana erityisesti tämmöinen globalisaatio, maailmankauppa on ottanut pitkiä askeleita eteenpäin. Eli tämä on johtanut siis positiiviseen taloudelliseen kehitykseen. Tässä näette gross domestic product, eli käytännössä bruttokansantuotteen kehityksen 6 eli eri alueella 70-luvulta tai vuodesta tuonne 2017 vuoteen asti. Olennaista tässä on huomata, että kaikilla 6 mantereilla niin kehitys on ollut positiivista. Eli kaikissa näissä maanosissa BKT on kasvanut. Niin kuin näette, niin tietenkin erityisesti Aasian alueella, eli tämän yhden viivan taustalla on siis Aasia ja Tyynenmeren alue. Lähinnä tietenkin tarkoitetaan Kiina ja Intiaa, niin katsokaapa, minkälaista on kehitys ollut maan jälkeisenä aikana. Tässähän se näkyy, miten voimakasta talouskasvu on ollut. Tässä mielenkiintoinen kuoppa, eli asuntoluottokriisi, joka koetteli Eurooppaa ja Amerikkaa, mutta ei suuren suurta vaikutusta ollut Kiinan, Intian talouteen 2008 luottokriisillä. Mutta kasvuvauhti on ollut aika huimaa. Eli tämän taulukon ikään kuin iso selittävä tekijä tälle keskinäisriippuvuuden seuraukset ynnä muut. Tämähän selittää myös sitä, minkä takia tämmöiset ikään kuin konfliktit, ristiriidat on vähentyneet eri maanosien, eri maiden välillä, koska ne käy kauppaa keskenään. Ja se on hyvin olennainen asia, koska kaupankäynti eri alueiden välillä nostaa elintasoa. Ja sen ei haluta päättyvän, vaan halutaan jatkaa tällä hyvällä trendillä. Ja
ei haluta siis minkäänlaisia kupruja tähän, ei haluta mitään esteitä. Ja kun näin on, niin silloin pyritään neuvottelemaan konfliktitilanteissa, etsimään sopuratkaisua, jotta erityisesti tälle keskinäiselle kaupankäynnille ei olisi mitään esteitä. No, sitten tässä on vielä tämmöinen ikään kuin keskinäisriippuvuutta kuvaava kartta, joka perustuu siis Samuel B. Huntingtonin näkemykseen. Tämä on poimittu Otavan oppimateriaalista. Ja tämä on aivan äärettömän mielenkiintoinen ja oikeastaan voi sanoa, että hieno. Lähtökohtahan tässä ja miten tästä kannattaa lähteä, miten tätä kannattaa lähteä tulkitsemaan, on tutkia näitä erilaisia värejä. Nämähän on ikään kuin tämmöisiä, nämä värit kuvaa ikään kuin erilaisia kulttuuripiirejä. Sinisellä merkityt on siis tämmöistä läntistä kristikuntaa, jota yhdistää siis oikeastaan tämmöiset historialliset uskonnolliset arvot ja tämmöinen arvomaailma. Ja tähän vaaleammalla sinisellä merkitty ortodoksinen Venäjä, voisi sanoa, että enemmän tai vähemmän kuuluu samaan ikään kuin arvokenttään, samaan voisi sanoa kulttuuripiiriin. Islamilainen maailma, sitä vastoin vihreällä merkittynä täällä, on noudattaa omia arvoja, tavoitteita ja vähän erilaista maailmankatsomusta. Ja sitten latinalais-amerikkalainen kulttuuri taas on taas omanlaistaan. Ja täällä on erikseen eroteltuna tämmöinen afrikkalainen kulttuuripiiri. Ja sitten meillä on tämä Kiinan, Intian ja niin edelleen omansa kulttuuripiiri täällä. Ja tosiaan tästä teille ikään kuin selviää se, että millä tavalla tämä keskinäisriippuvuus käytännössä nyt näkyy. Mantereet ja valtiot käy kauppaa. Oikeastaan se on väärin sanottu. Eihän maat käy kauppaa, vaan yritykset käy kauppaa. Eli tavallaan tämän ikään kuin keskinäisriippuvuuden toimijoina toimii kansainväliset suuret globaalit yritykset. Eli siinä mielessä, kun puhutaan USA:sta ja Aasiasta, niin puhutaan yritysmaailman toimijoista. Valtioiden välinen yhteistyö on lähinnä ikään kuin tämmöistä sopimusperusteista kaupan esteiden purkamista, jotta yritykset pääsee yhteistyötä tekemään. Ja niin kuin näette, niin huolia menee alueelta toiselle. USA ja Eurooppa on tiukasti kytköksissä talouden kulttuuri, ja nyt siellä on mainittu tämä puolustusliitto NATO erikseen. Samaten Venäjä ja Eurooppa on taloudellisesti riippuvaisia toisistaan. Venäjältä Eurooppaan kulkee raakaöljyä ja maakaasua ja niin edelleen, ja päinvastaisen suuntaan Euroopasta, esimerkiksi juuri Suomesta tietenkin kulkee tavaran Venäjälle. Näissäkin poikkeusolosuhteista. Ja Afrikan tässä mainitaan esimerkiksi juuri ne ongelmat, jotka myös sitten näin ollen heijastuu ja vaikuttaa sitten eri puolille maailmaa. Kun ollaan riippuvaisia, länsimaat on riippuvaisia Aasian halpatuotannosta, niin se tarkoittaa sitä, että jos Kiinan, Intian alueella tulee ongelmia tuotannossa, niin silloin tavarat ei kulkeudu länsimaihin tilaajamaihin tai tilaajayrityksiin. Ja kun kaupan ketjut on tavattoman pitkiä, kun ajatellaan näitä vaikka globaaleja yrityksiä, jotka hankkii yhden komponentin vaikka jostakin Afrikan maasta ja toisen komponentin Kiinasta, ja sitten näiden komponenttien yhteensovittaminen tapahtuu vaikka Tampereella. Niin kun näissä tulee ongelmia näissä jalostusketjuissa, niin silloin kerta kaikkiaan, jos sitä komponenttia ei saada vaikka sieltä Afrikasta, niin silloin sitä tuotetta ei saada valmiiksi. Ja nyt kun eletään tätä koronavirusaikaa, eristysaikaa, niin monella yrityksellä on juuri tässä ongelmia. Eli tämä on se nykyhetki. Keskinäisriippuvuus on hyvin voimakasta. Nyt mä oikeastaan sitten voisin seuraavassa diassa käydä läpi näitä. Eli millä tavalla ikään kuin kaikilla näillä valtioilla on yhteisiä intressejä ja etuja välttää konfliktia, torjua terrorismia
ja edesauttaa positiivista talouskehitystä eri puolilla maailmaa. Ja siinä mainittu erityisesti myös nämä luonnonvarojen riittävyyteen liittyvät huolet ja ilmastonmuutos. Eli niistä vähän vielä lisää. Eli mä oon nimennyt dian tällä tavalla hauskasti keskinäisriippuvuuden kaksi piippua. Eli tässä on tavallaan kaksi näkemystä, on hyötyjä ja haittoja. No mitä tämä keskinäisriippuvuus sitten valtiota hyödyttää? Tietenkin tuotantokustannukset alenee. Ei tarvitse kaikkia komponentteja tehdä itse, vaan voidaan katsoa, tutkia markkinoita ja valita sieltä edullisin tai kannattavin vaihtoehto. Ja kun näin tehdään, niin keskinäinen ymmärrys kasvaa. Kun käydään kauppaa, niin on pakko enemmän tai vähemmän tutustua paikalliseen kulttuuriin, tapoihin ja ikään kuin sitten niistä lähtökohdista, ymmärryksestä käsin jollakin tavalla sitten löytää yhteinen pelikenttä ja sopimus. Ja tästä seuraa siis se, että konfliktit vähenee, kun kaikki haluaa taloudellisen yhteistyön jatkuvan. Talouskasvu on edellytys, vaikka Suomessa on riippuvainen siitä, että muillakin mailla menee hyvin. No haittoina tietenkin on se, että kun tosiaan tuotantoketjut pitenee, niin häiriöt lisääntyy. Kaikki talouden ongelmat leviää herkästi. Eli oikeastaan se, mikä tässä on olennaista ymmärtää, niin paikallisuus katoaa. Ja kun mietitään tulevaisuutta, niin tämä on tietenkin myös meitä kovasti ehkä mietityttäväkin asia. Eli tämmöinen globaali kulttuuri on nyt oikeastaan jyräämässä alle paikallisuutta. Äsken tuossa jo mainitsin tämän, että miten valtioiden merkitys on tämän kehityksen seurauksena myös vähentynyt monikansallisten globaalien yritysten. Valta sitä vastaan on lisääntynyt, mutta esimerkiksi just nyt, kun ajatellaan tätä koronaviruksen aikaa, poikkeuksellista aikaa, niin tässähän nyt peräänkuulutetaan ja huudetaan valtiovallan puuttumista ja apua. Pyydetään taloudellisia tukia, pyydetään vankkoja, radikaalejakin toimia. Ja nyt kun tässä on enemmän tai vähemmän, kuitenkin valtioiden sisällä kehitys on ollut se, että vähemmän politiikkaa ja enemmän taloutta. Eli valtioiden rooli jossakin maissa, jossakin valtiossa saattaa olla yövartijavaltio tyyppinen malli, niin silloin ei välttämättä ole samoja resursseja kuin jossakin muualla. No, ja se tietenkin se yksi asia, joka meillä on tässä nyt varmaan kaikilla tämä yhteinen huoli, että kun tämä talouskasvu on tähän asti perustunut enemmän tai vähemmän tälle historialliselle yhdistelmälle hiili ja teräs, ja nyt on todettu se, että miten paljon oikeastaan tämä onkaan nopeuttanut sitten ilmastonmuutosta ja miten se vastaavasti vaikeuttaa talouden toimintaa ja ylipäätään elämää eri puolilla maailmaa. Niin kaikki ymmärtää sen, että näin ei voi jatkua. Toivottavasti ymmärtää. Kun luonnonvarat hupenee ja ilmastonmuutos etenee, niin lopulta se kysymys kuuluu, että ovatko maailman kansalaiset valmiita maksamaan ekologisemmasta tavarasta, ekologisemmin tuotetusta hyödykkeistä. Eli tämä asettaa tämä kysymys meidät aivan uudenlaiseen tilanteeseen, jossa meidän pitäisi miettiä näitä tuotantoketjuja, kuljetusmatkoja ja ikään kuin tätä luonnonvarojen riittävyyttä aivan eri kulmasta. Toivottavasti tämä eristysaika avaa meidän silmiä myös sen suhteen, että se mikä on tuntunut aikaisemmin mahdottomalta, saattaa ollakin ihan mahdollista. Ja että pitkän aikajänteen näkökulmasta ne ratkaisut, ekologiset ratkaisut, joihin nyt ryhdytään, saattaa olla ne sellaiset tekijät ja muutokset, jotka on mitä suuremmassa määrin tervetulleita ja tarpeellisia. Elämme toivossa. Mä jatkan tästä samasta teemasta sitten vähän ikään kuin maakohtaisin esityksin seuraavassa osassa, eli osassa 2.